Työtön juo ja keilaa, otsikoivat lehdet ja soppa oli valmis. Onko ihmisellä oikeus olla vastaanottamatta työtä ja vieläpä kerskailla sillä? Kyllä se varmaan menee tässä valtiossa läpi, mutta ei, siis kaikki tuomitsee. Tietääkö edes kaikki sitä, että, niin kuin, että mihinkä se työttömyysturva on tavallaan tarkoitettukaan, että siitä on tullut elämäntapa? No mä tiedostan, että verotuksen kautta niin minä joudun kantamaan sitten heidänkin taakkaansa ja kun tiedetään tämä huoltosuhde ja muu, niin kyllä me tarvitsemme ihmiset tekemään töitä, ne ketkä kynnelle kykenee. Kulttuurialan työntekijänä mun on pakko sanoa, että välillä se on hyväksyttävää. Sellaisessa tilanteessa, jossa pitkäkestoisesti esimerkiksi joku projekti edellyttää sitä, että vaikka jossain jää joitain kuukausia kautta, jolloin on työtön eikä rahoitusta, niin silloin ei ole mun mielestä oikein eikä järkevää vetää mattoa koko sen projektin alta mennäkseen siivoamaan vaikka 8 kuukaudeksi ja lopettaa sitten se työskentely kesken siksi aikaa. Tervetuloa A-studion johtaja Jarmo Ukkonen Uudenmaan TE-toimistosta ja toiminnanjohtaja Jukka Haapakoski Työttömien keskusjärjestöstä. Kansa tuomitsee. Jokuinen taisi hieman ymmärtääkin näitä ideologisesti työttömiä, joita on putkahtanut julkisuuteen tässä viime päivinä ihan omalla nimellään. Yksi heistä on pitkään ollut sinun johtamasi toimiston asiakas, Jarmo. Mitä mieltä olet siitä, että asiakas myöntää olleensa vastaanottamatta töitä ja ehkä vähän ylpeäkin siitä? Kyllä se oli aika niin kuin rohkea ilmoittautuminen vielä julkisessa isossa mediassa. En mä yhtäkkiä muista oman urani aikana, että henkilö tulee avoimesti kertoon, että miten hän ikään kuin tuilla työttömyysturvaa hyödyntäen sitten keplottelee ja laittaa näitä etuuksia itselleen, että no hyvin sinä, harvinaista. Sinä otit itse tiukan linjan välittömästi kuultuasi tapauksesta, jäädytit hänen tukensa ja sanoit ryhtyväsi selvittämään asiaa. Miksi niin tiukka linja? No siis me laitoimme asian selvittelyyn sen takia, että siis työttömyysturvalaki ei tunne sellaista käsitettä, että ollaan elämäntapatyöttömiä tai ideologisesti työttömiä. Työttömyysturvalaki lähtee aina, että päätoimisesti haetaan työtä. Niin, Jukka Haapakoski, kansa tuntuu raivostuneen tästä kannanotosta ja niin kun katsoo sosiaalista mediaa, niin siellä on aika tuomitseva sävy. Viralliselta puolelta pantiin jo kovat selvitykset pystyyn. Mitä ajattelet siitä? No tämä heijastelee varmaan myöskin tämän hallituksenkin tahtoa, eli siis hallitushan toivoo, että karensseja toteutetaan, tai siis näitä sanktioita toteutetaan täysimääräisesti. Ja ajattelen, että tämä on kuitenkin Ossilta tosiaan rohkea veto, ja myöskin se, että mietin sitä, että onko työttömillä enää oikeutta sitten sanoa, mitä he ajattelevat omasta tai sitä palvelujärjestelmästä, joka heitä varten kuitenkin on sitten luotu. Niin, näitä henkilöitä on julkisuudessa ollut useita viime päivinä. Osa ihan omalla nimellään, osa vain etunimellään, jotka ovat siis myöntäneet, että he ovat kieltäytyneet työstä ja he ovat jopa olleet siitä ylpeitä. Tulkitsenko oikein, että sinusta on ihan hyvä, että käytetään tällaisia puheenvuoroja Suomessa? No, en ole sitä mieltä. Siis olen sitä mieltä, että kyllä pitäisi mennä näillä yleisillä säännöillä, koska ne on yleisesti hyväksytty ja niin edespäin. Että ei ole siitä kyse, mutta kyllä mun mielestä pitää pystyä kuitenkin niin työttömänkin sanoa se, että mitä he ovat mieltä. Mm. Että en ole samaa mieltä heidän kanssaan, mutta se voi olla heidän mielipiteensä. Se on mun mielestä varmaan sillä, että miten se mielipide sanotaan, että onko eri mieltä palvelujärjestelmästä tai palvelusta. Mutta jos saa työttömyysetuutta ja sanoo selkeästi, että en ota työtä vastaan tai jollain muulla tavoin ilmoittaa, että on työmarkkinoiden käytettävissä, niin musta se on tällä hetkellä nykyisen lain vastasta. Sitten pitää säätää sellainen laki, joka sallii tämän tyyppisen toiminnan. Tämähän noudattaa hirveän pilkun tarkasti, että jos sattuu sanomaan siinä hakemuksessa, että hakee vain osa-aikatyötä, niin sitten kuitenkin pitäisi olla hakemassa kokoaikatyötä, vaikkei välttämättä sitä pysty ottaa vastaan. Mm-hmm. Sitten siitäkin saattaa pätkähtää se karenssi. Että sitä noudatetaan niin pilkun tarkasti, että sitä lakia, mikä tietenkin on virkamiehisten velvollisuus, mutta kyllä sitä voisi kohtuullistaa sitä palvelumenettelyä siitä, mitä se tällä hetkellä kohtuullistaa. No,
se asiakas pitäisi kohdata se, hänen omista lähtökohdistaan ensinnäkin. Ja siis niin kuin hyväksyä, että jotkut hakee sit sitä osa-aikatyötä niin pääsääntöisesti, eikä sitä koko-aikatyötä, vaikka se olisikin sitten jollakin tavalla heidän velvollisuutensa työttömänä. Että siis yksityisten yritysten ei tarvitse tuollaisten asioiden kanssa olla missään niin kuin tekemisissä. Että ne keskittyy siihen itse asiaan, että onko tämä niin kuin se paras hakija siihen kyseiseen tehtävään. Mm. Tampereen yliopiston työelämän tutkija Sirpa Syvänen, joka siis on tutkinut työelämää 10 vuosia, 30 vuotta tarkalleen, niin hän sanoi täysin yllättyneensä tästä keskustelusta, että kyseessä on aivan uusi ilmiö, että ikään kuin ollaan vähän ylpeitä siitä, että ei olla otettu työtä vastaan. Jukka, sieltä työttömien keskusjärjestöstä katsottuna, kuinka usein sinä olet tässä urasi aikana törmännyt tällaisiin tapauksiin? En ole varsinaisesti tähän tämän tyyppisen tapauksen ikinä törmännyt. Eikä se on sullekin uutta. Joo, on. Ja sitten meidän kentällä myöskin, niin ei tämä ole se yleinen viesti, mikä tulee päinvastoin. Se on se viesti, että hakee, mutta ei saa töitä. Entä Jarmo? Joo, siis en tämän tyyppisen ole. Ja semmoista, niin tässä on vähän huolestuttavaakin, ikään kuin tämän kautta voidaan niin kuin leimata muutkin niin kuin työttömät työhakijat. Mä oon aina niin kuin sanonut, että suurin osa 99 vaan antaisi vaikka vasemman kätensä saadakseen työpaikan, niin tätä kautta äkkiä luodaan semmoinen kuva, että ikään kuin kaikki työttömät olisi. Mutta tässä kohtaa mä sanoisin, että on aivan yksittäisistä ja pienistä ryhmistä. No määritellään, pysähdytään hetkeksi, koska tämä on aivan olennainen asia, ettei tässä leimata kaikkia työttömiä. Meillekin on tullut palautetta, että tämä vihapuhetta jo se, että tästä ylipäätään puhutaan, koska se leimaa kaikki työttömät, jotka tosissaan hakevat ja kärsivät siitä, että heillä ei ole töitä. Niin keistä me puhutaan, kun me puhutaan elämäntapaa ideologisesti työttömistä? Onko nämä nuoria miehiä, naisia, vanhempia? Mikä on näppituntuma? Tähän voisi vastata vaikka sillä tavalla, että ainahan on tällaisia henkilöitä, jotka ei halua pelata ihan täysin yhteiskunnan sääntöjen mukaan. Se on ennemminkin, mä näkisin, että se on semmoinen niin psykologinen ilmiö, että sit tavallaan, jos sä oot pitkään työttömänä, niin et sä voi koko ajan niin kuin syyttää itseä siitä, että sä oot työtä, mitä tämä palvelujärjestelmä tekee. Et jossain vaiheessa se on pakko tavallaan niin kuin myöskin niin kuin oman itsesi kannalta, että sä pysyt terveenä ja hyvinvoimana yksilönä, niin tietyllä tavalla niin kuin oikeuttaa sen oman olemassaolonsa. Mutta mistä tämä kertoo ennen kaikkea siitä, että me ollaan epäonnistuttu yhteiskuntana. Että siis nämä ihmiset ei ole saaneet sitä palvelua, mikä auttaisi heitä eteenpäin. Ja sitten ei välttämättä olla... Niin, kun he sanovat, että heillä on tarjottu kursseja, työpaikkoja, mutta he ovat kieltäytyneet siitä, niin kyllähän he silloin ovat saaneet palvelua. No, ovat saaneet palvelua, mutta se ei ollut heitä varten. Vääränlaista palvelua. Niin. Mitä sanot? No, tarjoatteko vääränlaista palvelua? No, mä sanoisin kyllä niinpä, että niin kuin tälläkin hetkellä meillä on varmaan 16 000 avointa työpaikkaa Uudellamaalla auki. Et siis siellä on töitä aivan laidasta laitaa ja valtavasti eri mahdollisuuksia. Sitten meidän julkiset työvoimapalvelut tarjoaa oikeastaan kaikille halukkaille niin valtavasti vaihtoehto, alkaen koulutuksesta, kokeilusta, harjoittelusta, siis mistä tahansa, jolla voi viedä polkua eteenpäin. Sitten jos ei henkilö käytä näitä mahdollisuuksia, niin sitten on sit mielenkiintoista asenteellisesta jostain, mitä en pysty sitten selittämään, niin mikä sen on sitten aiheuttanut. Mutta kyllähän se niin kuin monessa nuoressa on havaittavissa, että kun väsyttää, ei jaksaisi lähteä, olisi niin kuin mukava ehkä niin kuin pelata. Ja siis semmoinen normaali työmarkkinasäännöt on monelle aika ylivoimasti, ja niin ehkä se sieltäkin ponnistaa osan kohdalla. Okei, nyt tullaan kohti tätä samaa ilmiötä, mistä Tampereen yliopiston työelämän tutkija Sirpa Syvänenkin puhui. Hän sanoi, että Suomessa on jo pidempään ollut aika antelias sosiaaliturvajärjestelmä. Johtuuko tämä nyt siitä sitten? No, en lähtisi siihen, että meidän sosiaaliturvajärjestelmä, siis ensinnäkin me ollaan saatu moitteita Euroopan sosiaalioikeuden komitealta siitä, että meillä on niin kuin liian heikko se suhteessa siihen niin kuin eurooppalaiseen säädöstöön tämä sosiaaliturva, mistä esimerkiksi tämä niin kuin kyseinen keissi, mistä tämä ponnahti, tämä työmarkkinatuki, niin kuin se on sitä, just mistä on moitteita saatu. Niin ei se siitä, mutta ehkä voisi sanoa näin, että meillä on niin kuin ollut vähän liian löysä ote sitten niin kuin tarjota. Että esimerkiksi Ruotsissa on 6 kertaa enemmän sitä henkilötyövoimaa TE-toimistossa niin kuin kohtaamassa niitä työttömiä. Niin, no mitä esimerkiksi nyt Jarmon putiikki voisi tehdä paremmin sun mielestä? No tavoitteita pitäisi määritellä ehkä vähän löysemmin. Että pitäisi niin kuin huomioida ensinnäkin nämä muuttuvat työmarkkinat, se, että ihmiset tekee
niin koko ajan enemmän niin sovitellun päivärahan kanssa esimerkiksi töitä, on tämmöisiä määräaikaisia työsuhteita ja muuta. Niin et se on muuttumassa työmarkkinat ja sitten myöskin tämä niinku kulttuurihuomio, siis se, että niinku on paljon enemmän luovaa alaa työtä ja se tavallaan se pitäisi niinku yhteensovittaa tämä järjestelmä ehkä paremmin sitten tämänkin tyyppisiin niinku ammatteihin. Haastattelemamme työttömät, jotka eivät nyt tämän tilanteen ja ison kalabaliikin vuoksi halunneet tulla suoraan lähetykseen ymmärrettävistä syistä, niin he sanovat, että TE-toimisto on se vihoviimeinen paikka, mihin he haluavat mennä. Ennen sitä yrittävät kaiken mahdollisen muun. He kokevat, että siellä joudutaan ikään kuin semmoiseen pyöritykseen, ettei siitä ulos selviä. Puhuvat sirkuksesta, kyttäämisestä, kyykyttämisestä. Mitä vastaat, Jarmo, heille? No se on varmaan, että mitä sillä tarkoitetaan. Nythän me ollaan aloitettu viime vuonna nämä määräaikaishaastattelut erittäin tehokkaalla mallilla. Ja meillä on saatu myös lisävoimaa, eli tekeviä käsiäkin on enempi. Niin mä kyllä näkisin, että mitä enemmän me saadaan niitä tekeviä käsiä ja me määrävälein koko ajan aika tiukasti kohdataan sitä asiakasta ja tarjotaan joka kerta vaihtoehtoja ja näkymiä, niin se myös niin kuin vastaa tähän tarpeeseen. Mä luulen, että se kritiikki osittain johtuu siitä, että me ollaan aika kuormittuneessa tilanteessa oltu nämä vuodet, mutta nyt me ollaan saatu tätä väylää niin kuin avattua ja okay. Palautteet on hyviä. Palautteet on hyviä, mittarit ja käppyrät nousuvat, se on hyvä. Ja mä kiitän teitä oikein paljon tästä haastattelusta molemmat. Kiitoksia. Sitten puhutaan ideologisesta työttömyydestä. Keskustelu tästähän lähti liikkeelle Helsingin Sanomien jutusta, jossa yksittäinen henkilö kertoi, että nostaa työttömyyskorvauksia, mutta ei halua töihin. Ja hän piti jopa ihmisoikeuksien vastaisena sitä, että pakotetaan töihin. Keskustelemme nyt tästä ja siitä laajemminkin. Tiina Korhonen, hallitusneuvos työ- ja elinkeinoministeriöstä. Tervetuloa, hyvää huomenta. Huomenta. Sekä Jarmo Ukkonen, johtaja TE-toimistosta Espoosta. Hyvää huomenta. Ensinnäkin tämä valtava kohu ja keskustelu, joka tästä yksittäistapauksesta ja ideologisesta työttömyydestä lähti, niin oliko se teille yllättävä? No oli se ehkä sillä lailla yllättävä, että aiemmin ei näin julkisesti ja isolla foorumilla ja näkyvästi niin henkilö tuu omassa asiassaan esiin. Yleensä nämä on, jos vaikka tämä on hyvin ehkä yksittäinen, mutta yleensä ne on siellä jotenkin piilossa, mutta tämä oli tosi iso ulostulo ja se ehkä tietyllä tapaa yllätti. Onko tämmöinen kohu hyödyllistä, jos on yksittäisistä, hyvin harvinaisista tapauksista kyse, niin mitä hyötyä tästä kohusta tai keskustelusta voisi olla? No totta kai on hyvä, että keskustellaan työttömyydestä, sen pitkittymisen syistä, työnhausta ja myös työttömyysturvasta ja sen vastikkeellisuudesta, mutta on tärkeää sitten myös se, että tällaisen yksittäisen tapauksen sen perusteella ei tehdä yleistyksiä, jotka koskevat kaikkia työttömiä, että se on tietysti tässä, mutta hyvä, että keskustellaan. Onko tässä nimenomaan se vaara, että tämä stereotypiana vahvistaa sitä vanhakantaista ajatusta, että työtön on jotenkin työn välttelijä ja laiska ja niin edelleen? No tätä mä ehkä niin kuin eniten pelkäsin, kun tämä tuli silloin julkisuuteen ja se, mitä mulle tuli henkilökohtaisia viestejä mun työsähköpostiin, niin meidän asiakkaalta, niin siellä ehkä tämä näkökulma juuri näkyy, että jos mä olen kuitenkin, haen työtä kaikin voimin, saan sitä etuutta ihan niin kuin muutkin, niin nyt ikään kuin mutkin leimataan sitten tämän yksittäisen tapauksen perusteella, niin kyllä tämmöisiä pelkoja oli. Onko mitään mahdollisuutta arvioida, että paljonko tällaisia ideologisesti työttömiä on? No mitään tutkittua tietoa tästä ei ole, mutta kyllä se meidän arviomme on, että mistään laajasta ilmiöstä tässä ei ole kyse, että niin kuin sanoin, niin enemmän tällaisia yksittäisiä tapauksia, että pitkäaikaistyöttömyyden syitä ja niitä työllistymisen esteitä toki on kartoitettu ja syyt siihen, että työttömyys pitkittyy, niin ne voi olla hyvinkin moninaiset alkaen siitä, että sopivaa työpaikkaa yksinkertaisesti ei löydy tai osaamisessa on puutteita, voi olla erilaisia terveydentilan työkykyä liittyviä seikkoja ja totta kai myös motivaatio tai sen puute voi olla yksi työllistymistä haittaava seikka ja työttömyyden pitkittymisen syy, mutta kuinka suurella osalla tämä on ainoa seikka sitten, niin siitä ei meillä sellaista tarkkaa tietoa, mutta sanoisin, että varmasti aika pienestä henkilömäärästä nyt tässä on kyse. Voisiko se tai pitäisikö sen olla rangaistavaa, että julkisesti sanoo ääneen sen, että ei sillä tavalla halua kunnioittaa järjestelmän sääntöjä, hakea töitä, jos korvaus tulee sitä varten, että ei sitä työtä saa?
olisiko se rangaistava vai onko se rangaistava? No tietenkään nyt tähän yksittäiseen tapaukseen ei voi sillä tavoin ottaa kantaa, että kaikki tällaiset tapaukset TE-toimisto ryhtyy niitä selvittämään ja puuttuu sitten tarvittaessa, mutta yleisellä tasolla toki voi sanoa, että työttömyysturva-asioissa tahallisesti väärän tiedon antaminen viranomaiselle voi olla myös rangaistava teko ja siitä voi olla seuraamuksia, paitsi rikosoikeudellisesti myös etuuden takaisinperintä voi sitten tietenkin tulla kysymykseen. Sulla on, Jarmo, todella pitkä kokemus tältä alalta. Olet ollut 38 vuotta työskennellyt. Miten olet nähnyt, että järjestelmä on muuttunut siitä näkökulmasta, että miten se kohtelee ihmistä, työtöntä? No kyllä asiakkaan kuuleminen on lisääntynyt ihan selvästi. Että jos ajattelee, että vielä niin kuin menneinä aikoina, niin oli viranomainen, oli alamainen ja viranomainen käskytti kaikessa alamaista, mutta nyt nykyään esimerkiksi palautteen antaminen on mahdollista. Palvelua muokataan asiakkaiden palautteen perusteella ja asiakkaalla on mahdollisuus vaikuttaa aika moneen asiaan tänä päivänä. Eli me oikeasti kuullaan asiakkaita. Ajatellaan vaikka näiden palvelupalautteiden kautta, jossa meille viestitään hyvin erilaisia toiveita, miten palvelussa ja muussa pitää toimia, niin kyllä me otamme ne huomioon ja me muokkaamme palvelua. Niin se on ehkä se suurin. Ja samoin se, että asiakas pääsee itse aika paljon tänä päivänä omia asioitaan hoitaa, mikä vanhassa maassa on aivan mahdotonta. Että Eli toimintafilosofia on aika erilainen nykyään. Siinä enemmän luotetaan ilmeisesti. Kyllä, että tämä luottamus on ihan sellainen lähtökohta nykyisessä TE-palvelussa ja myös työttömyysturva-asioissa. Tietenkin, jos sitten ilmenee epäselvyyksiä, niin TE-toimisto selvittää ne ja puuttuu tarvittaessa, mutta lähtökohtaisesti asiakkaisiin luotetaan. Onko järjestelmässä nykyisellään, se on paljon tässä muuttunut ihan lähiaikoina, mutta onko siinä sellaisia kohtia, jotka saattavat vahvistaa tällaista yksittäisen henkilön kokemusta, että ei luota järjestelmään tai ei usko, että se palvelee häntä tai että jopa raivostuttaa? Onko siellä sellaisia kohtia tai toimintatapoja? No mä en nyt yhtäkkiä pysty sillä lailla, että onko siellä sitten sellaisia, koska tarjotaan meillä mahdollisuuksia tai tehdään meillä tarjouksia, niin kaikkihan perustuu aina niin kuin suunnitelmaan. Me asiakkaan kanssa keskustellaan ennakkoon. Samoin jos me lähetetään erilaisia aktivointitarjoja, niin kuin mahdollisuuksia, niin niistäkin voi keskustella sen jälkeen, kun sen on saanut, jos on siitä eri mieltä. Eli silloin ehkä aina tulee niinku ongelma, jos ei niinku reagoi millään tavoin, eikä lähde, niinku, jos on tullut joku virhe esimerkiksi, kun niitäkin ihmiselämässä aina sattuu, että sä et lähdekään aktiivisesti, sitten sanot, hei, tässä on nyt, mä en tätä hyväksy, että tässä on nyt joku virhe varmaan, niin kyllähän me sitten ilman muuta haemme siihen sit aina sitä ratkaisua. Niin, että mä en yhtäkään, että olisiko järjestelmässä jotain sellaista valuvikaa, joka tässä niin kuin tuossa pulmaa, niin mä en yhtäkään ainakaan niin kuin löydä. Onko ne olleet virheitä, jos esimerkiksi joku korkeasti koulutettu saa kehoituksen, että voisi mennä kärrypojaksi supermarkettiin, tai että joku korkeasti koulutettu saa kehoituksen kouluttautua aivan uudelle alalle vaikka lähihoitajaksi? No siis kyllähän kaikki palvelu lähtee niistä asiakkaan omista työnhakua, koulutusta, palveluja koskevista toiveista, mutta sitten toki voi tulla tilanteita, että henkilön työllistyminen esimerkiksi siihen hänen omien toiveidensa mukaiseen työhön ei ole syystä tai toisesta realistista. Ja kyllä silloin TE-toimiston tehtävä on tarjota niitä muitakin vaihtoehtoja asiakkaalle. Niin ja monesti, varsinkin jos on ollut pitkään työttömänä, niin meillähän on se tapa, että me lähdetään aika laajalla kirjolla erilaisia vaihtoehtoja asiakkaalle. Ja sitten voi olla, että joku asiakas sitten kokee, että jos siellä on joku, joka ei just ole minulle sopiva, mutta sehän ei tarkoita, että se olisi ikään kuin tarkoituksella lähetetty, että me ikään kuin toimitusjohtajasta väkisin haluaisimme tehdä kärrypoja, niin sellaistahan ei meillä tällaista ajatusta missään nimessä, vaan todennäköisesti on ollut joku laaja markkinointi jonkun tietyn hankkeen tiimoilta, ja siitä on haluttu vaan tiedottaa, että hei, tällaisia vaihtoehtoja on olemassa, että miltä näyttää. Että se ei välttämättä ollut yksittäinen kehotus tälle nimenomaiselle henkilölle, joka tähän kokisi, että se oli työtarjous hänelle. Arvelet, että se oli laajempi. Joo, siis nyt kun en tiedä yhtään niin kuin tapausta sen tarkemmin, niin yleensä, kun niitä lähdetään aina setviin, siellä on aina joku sellainen siis syy, miksi on tämmöinen markkinointikirja tai tarjous niin kuin laitettu. Ja hyvin harvoin, tuskin koskaan siellä on jotain sellaista, että korkeasti koulutetulle ikään kuin puolin väkisin tarjotaan jotain sellaista tehtävää, joka ei alkuunkaan vastaa hänen toiveitaan, niin yleensä siellä on aina joku palveluun
sattunut, ei virhe tai joku muu, joka sitten selvitetään yhdessä asiakkaan kanssa. Minkälaista näkemystä? Tämä järjestelmä on ennen ollut paljon enemmän netissä ja nykyisin sitten 3 kuukauden välein kohdataan työnhakijoita. Niin miten ihmiset ovat tämän ottaneet vastaan? Onko se pääsääntöisesti positiivista vai koetaanko se kyttäämisenä? No kyllä sanoisin, että nämä haastattelut, joita nyt tämän vuoden alusta on entistä tehokkaammin järjestetty, niin kyllä ne ovat nimenomaan sitä palvelua asiakkaalle ja näistähän on tullut hyvää palautetta pääsääntöisesti. Ja niillä on monia positiivisia vaikutuksia. Juuri se, että kun kohdataan asiakas, niin siinä voidaan sitten sitä tilannetta käydä läpi ja sen pohjalta tarjota juuri sitten semmoista sopivaa työtä tai palvelua paremmin. Ja myös niillä on sitä asiakkaan omaa aktiivisuutta lisääviä vaikutuksia sitten, että kun tulee se semmoinen tuki siihen työnhakuun, niin se kannustaa. Mutta Jarmo toki voi kertoa tarkemmin niistä käytännön hyvistä kokemuksista. Joo, se on musta niinku muuttunut sillä, että oikeastaan vielä vähän aikaa sitten niin valitettiin niinku sitä, että kun mä en pääse keskustelemaan kenenkään kanssa. Mä joudun koko ajan netin tai verkon kautta. Ja nyt kun me aloitettiin aika isolla vauhdilla nämä määräaikaishaastattelut viime vuoden lopulla. Meillähän aiemmin niin kuukaudessa tehtiin suunnitelmia noin 3 500 henkilön kanssa kuukaudessa. Nyt me tehdään melkein 30 000 yhdessä kuukaudessa. Meillä on ihan monen sadan prosentin nousuja. Ja siitä on tullut kyllä hyvää palautetta, että kun määrävälein keskustellaan tulevaisuudesta, vaihtoehdosta, katsotaan eri toimia, sovitaan eteenpäin menosta. Eli se on semmoinen kahden keskinen niin kuin suunnitelma siitä, miten edetään, niin sitä on pidetty hyvää ja valtaosa meille tulleesta niin kuin palautteesta nimenomaan toivot enemmänkin tällaista saisi olla. Missä vaiheessa sitten saattaa ongelmia tulla tai semmoista kitkaa tässä, missä vaiheessa työttömyyttä? Onko siinä joku semmoinen piste, missä sitten aletaan kääntämään asiakkaan mieltä ehkä sinne, minne hän ei välttämättä halua? No, vaikea sanoa, että olisi mitään tiettyä, että kun kaikki asiakasprosessit ovat sitten erilaisia ja vaikka työttömyys pitkittyisi, niin ei se tarkoita, että siellä prosessin kuluessa tulisi välttämättä mitään pulmia, että eikä asiakasta, niin kuin tässä on tuotu esiin, niin pyritä pakottamaan mihinkään, vaan enemmänkin niin, että yhdessä haetaan niitä hänelle sopivia vaihtoehtoja sitten. Ja yleensä siinä on aina itse käy tämmöistä niin kuin 6 kuukauden sääntöä, että kun työttömyys alkaa pitkittyyn, ollaan oltu 5 vuotta, silloin jo ruvetaan ehkä katsoa, että onko ne työhön alkuvaiheen toimeet ollut riittävän tehokkaita, mitä tarvitsisi tehdä lisää. Sitten jos työttömyys edelleen jatkuu, sitten jos lähdetään niin kuin lähestyn pitkäaikaistyöttömyyttä, niin silloin ehkä varmaan on hyvä pysähtyä sitten miettiin, että onko siinä jotain muita vaihtoehtoja, joita voitaisiin yhdessä rakentaa eteenpäin, koska työttömyyshän vaan niin kuin jatkuu, koska ilman jotain toimia, niin siinä varmaan tulee sitten tämän tyyppisiä keskusteluja, missä ehkä me tarjotaan erilaisia vaihtoehtoja siihen etenemiseen ja ollaan kiinnostuneita hänenkin mielipiteistä. Millä tavalla se tällä hetkellä kommunikoidaan henkilölle, että työttömyysturva on sillä tavalla vastikkeellista, että se edellyttää ihmisen halukkuutta olla työmarkkinoilla? Onko siinä, kommunikoidaanko se riittävän hyvin tai miten se kommunikoidaan? No kyllähän meillä tietysti niin kuin paljon panostetaan siihen, että nettisivuilla on selkeät ohjeet, mutta varmasti myös näiden henkilökohtaisten keskustelujen yhteydessä tätäkin asiaa käydään sitten asiakkaiden kanssa läpi. Joo, ja kyllähän asiakas, esimerkiksi kun hän rekisteröityy työnhakijaksi, niin hän saa esimerkiksi, kun mä ajattelen meidän toimistossa, niin aina siis kirjallisen ohjeet, mitä se työnhaku tarkoittaa. Ja siellä on myös sitten, että miten toimia tietyssä tilanteessa. Eli kyllä me siinä alkuvaiheessa niin aika tarkkaan yritetään tehdä niin kuin selville, että mitä se päätoiminen työnhaku sitten tarkoittaa. Ja niitä sitten tässä, niin kuin Tiinakin sanoi, niin haastattelujen yhteydessä sitten ehkä täsmennetään ja tarkennetaan tilanteen ja tarpeen mukaan. Eli tämmöiselle ideologiselle näkemykselle, että kaikki sillä ei tavallaan ole systeemissä nykyisellään tilaa, että se. Niin kyllähän se lähtee siitä, että työttömyysturva on vastikkeellista ja se edellyttää henkilöltä aktiivisuutta siinä työnhaussa ja myös sitten työn vastaanottamisessa. Että kyllä tämä on lähtökohta ja minusta tämä viime päivinä käyty keskustelu on kyllä hyvin tuonut esiin sen, että tämä myös on aika selvää ja se on hyväksyttyä ja myös sen toteutumista pidetään tärkeänä. Kiitos teille oikein paljon. Kiitos.